saa kirti. Tämä on Pottu Radio! Huuttaa lailla perkeleen! Tissit ja pilut paljast. Sano aaa! Jos sulla jano suu auki, aaa! Jos sulla jano suu auki, aaa! Jano! Kis sano aaa! Joo, nyt on aamu. En tiedä miten pystyy tulemaan oluesta nää hirveä rapulla vittu. Ei jaksa tämä enempää nyt kyllä puhua tässä, että... Ihan rapulle olo vittu. Mutta... Näihin kuviin ja näihin tunne. Huomenta. Sehän on pääsiäinen ohi ja kukkahattutärit on siellä laittanut kuumeisia kysymyksiä Patulle, että minkä takia sinä teet tämmöisiä videoita, niin minä vasta kerron teille. Tässä on vastaus. Sen takia kun tässä kun sormet, niin tämä sormi ottaa toisesta häpyhuulesta kiinni, tämä sormi ottaa toisesta häpyhuulesta kiinni ja sitten Pottu aukaisee näillä sormilla sen padon näin ja sen jälkeen minun kieleni kynttää siinä välissä kuin aura-auto. Näin. Mutta sen takia. Toivottavasti tämä vastaus tyydytti. Tosiaan nyt kesän aikana niin varmaan radiota on vähemmän. Vähemmän sitä, että kesällä sitten varmaan muuta jo pitää koittaa jotain sponsoreita ja tuommoisia hankkia, niin mutta kesän aikana on mahdollista, että varmaan voi tulla semmosia erikoislähetyksiä jostain muualta ja näin. Mutta kyllä siltä aina ilmoitukset tullu sitten kun radiota on, että Pottukoran Facebookia, että Potturadion Facebookia seuraamalla ja näin ja videokin aina ilmoittaa sen kyllä silloin kun radiota ja näin pois päätteen, niin sitä kannattaa sen kummoisemmin miettiä. Joo, tänne aloitetaan sitten luistelukaas. Siinä mulla on salamoni luistimet. Kyllä noilla renkkalla luistellaan vielä. Ja sitten saapat. Tämä on tämmöset Nordic Bladerin saapat. Ja näihin pitää olla omat saapat sitten. Omanlaiset saapat tähän saavarulla luisteluun ja näilläpä sitä vedellään sitten. Nuo on kestänyt, nuo on hyvät ja ne on ollut mulla monta vuotta. Ja ne on tosiaan mahdollisimman pienet renkkaat, että niissä ei hirveästi ole liukua. Liukua, että käytännössä kun lopetat... Ja käytännössä sillä kun lopettaa saavumisen, niin paasi pysähtyy. Että ei monttua metriä mene eteenpäin. Semmonen se pitää laittaa se vastus sitten. Muuten se on liian kevyttä se tuo. Minä menen tuonne aina tuonne, mikä on sillä Väisäsen kotilihalla. Siellä on se pitkä suora sinne Kuopioon. Mikä vittu se onkaan nyt, mutta se on 4,1 kilometriä se suora sivuusen ja sitä hinkattaa sitten niin monta kertaa, että hiki ja paska lentää. Nyt täytyy sanoa, että on lämmin. On lämmin. Tuo kämppä on vittu kesällä niin lämmin, että ei siinä mitään järkeä. Pakko on joku saatana jäähdytyslaite on siinä semmonen pikku tuuli, että pitää kun isompi hyppee homma, tai eihän vittu pysty nukkumaan, niin saatanan kuumaa aina kesällä. Mihinkä vittu se nyt hävii se naapuriukko? Vittu se tuo naapuriukko tulee aina kytti, kun minä kuvua, saatana. Naapuriukko on pieni, aina milloin mistään nurkalta kahtoo, kun minä täällä kuvaa. No okei, nyt älyä tätä touhua, että mitä tämä on. Joo, ja kiitos. 15,000 Scrub Reapers on täynnä ja 15 tonnia paakahti mittari ja niin mitään spesiaalia nyt ei varmaan kummoisia. Kyllähän jossain vaiheessa tullut se tuossa kun minä syön 12 miljoonan mössöä, mutta minä kun vähän todennut sillä niin tämä homma, että eiköhän teillä minun kanavalla tämä setti on välillä semmoista, että eikö tuo mene jo spesiaalista melko moninkin juttu, että
tarviiko noita nyt nimetä sitten erikseen spesiaalis, kun sieltä tullaan aina mitä tullaan ja näin, että koku martaa, koko metso hilta ja jota kamarilla, älä la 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 la